huomenta kaikille. Mä jotenkin yritän. Missäs täällä on ne? Ne menee korvan taakse tuolla. Vähän väärinpäin. Ah. No. Näin. No niin, jos pikkuhiljaa pääsis näistä elektronisista. No niin. Huomenta kaikille ja huomenta sinne piuhojen taakse. Te oikeasti joudutte kuuntelemaan nyt 2 tuntia. Olen pahoillani siitä, mutta yritetään pärjätä. Ja mä oon tutkija täältä THL:stä, kohta 25 vuotta ollut täällä. Ravitsemustiede on mun tausta, tai ravitsemusepidemiologia, joka tarkoittaa, että mä tutkin sairauksia ja ravitsemusta. Ja ravitsemusepidemiologina mä ehkä oon noin sisimmässäni, mutta me tehdään myös näitä suuria terveysseurantoja tässä talossa, ja ne on nyt ne lihakset, millä mä tämän esityksen pidän. Eli seuraamme suomalaisten terveyttä. Nyt puhutaan ravitsemuksen plussista ja miinuksista, ja nyt tulee summari tästä luennosta ensiksi. Ole hyvä. Lohi. Ei nyt se jää lahdosta. Ahven. Alka. Nyt ei näy kuvaa. No niin. Tässä siis lapset kertoo, mikä on terveellinen ruokavalio. Porkkana ja kurkku ja maissi ja parsa ja sitten tuo tomaatti. Nakkikastike, perunamuussi, salaatti, lihapullat. Mä joskus syönyt sitä. No, hedelmiä. Jos ei syö hedelmiä, niin ei saa C-vitamiinia ja sitten tulee keripukki. Semmoinen, mikä tekee terveeksi. Joskus on olemassa myös terveysmehua, niin saa paljon hedelmiä. Se on niinku semmoista terveellistä ruokaa, mistä ei lihaa tai semmoista. Se on semmoinen, että se ei ole hampparia tai mitään rasvasta. Salaatti, porkkana, vihannes. Niin on toi aika terveellinen on semmoinen salaatti. Ja sit maidosta tulee niinku luut niinku valkoiseksi. Se on ruokaa. Et se voi joskus maistua pahalta. Joskus, jos ei tykkää vielä siitä, niin mä en tykkää pavuista. On semmoista terveellisempää, niin silleen se ero siitä tavallisesta ruoasta. Ja tavallisessa ruoassa on rasvaa ja sokeria enemmän. Voi olla semmoisia, että niitä ei syödä niin usein. Niin sitten, ja tavallinen ruoka ei ehkä niin terveellistä ole, ja se maistuu joltakin mieltä sitten hyvälle. No tavallinen, vaikka niinku hampurilainen, jos niitä syö miljoonaa, niin sitten tulee kyllä pulskaksi. Kalapuikkoa tai jotain. Ja kun niissä on rasvaa vähän. Siis niissä on kaikkea semmoista sokeria ja niistä tulee pulloheikas. Ja hampareita ei saa syödä liikaa. Niin. Tai sitten tulee tosi kipeäksi. Niistä saa proteiinia ja tämmöistä. Energia. Tulee vahvaksi ja voimakkaaksi ja hyvän tuuliseksi. Mun mielestä maistuu hyvin kalapuikonkaan ja ketchupinkaan. Lopetetaanko tähän vai jatketaanko? Eikö tämä ollut hyvä summari? Kiitos sulle. No niin. Mä
sen verran nyt tämä aihepiiri on mulle kans pikkusen vieras, että pikkusen googletin ja katsoin Wikipediaa ja muuta, niin siellä näkyy, että vankeinhoitolaitoksissa on eri määräyksiä, joissa annetaan suuntaviivoja tietysti myös ravitsemukselle. Ja ne perustuu näihin kansallisiin ravitsemussuosituksiin, joista tänään puhutaan. Ja sitten te voitte mua vähän avittaa, tämä muistaakseni jostain Wikipediasta tämä seuraava, että onko totta, että vankeilla on keskimääräistä enemmän terveydellisiä ongelmia, jotka johtuu epäterveellisistä elämäntavoista. Onko näin? Vähän nyökitään siellä, juu. Vai heille kyllä tarjotaan tällaista terveellisen elämäntapojen mahdollisuutta? Ja nyt mä haluaisin kuulla teiltä, ottakaa 2-3 kaveria siitä vierestä, 2 minuutin turinatauko siitä, että mitä te ajattelette, että siellä teidän maailmassa on ravitsemukseen liittyviä ongelmia. Ihan siihen ruokavalioon tai siihen, miten se toteutetaan, tai joku asia, mikä liittyy läheisesti ravitsemukseen. 2 minuuttia. No niin, pikkuhiljaa lopetellaan. Te olette varmaan jonkun keksinyt. Nyt voitaisiin käydä niitä läpi, että sanotte yhden. Haluuko joku aloittaa? Kellä tuli mieleen nyt jotain? Takana siellä, herra ja sun ryhmä. Sanokaa joku. Tarkkaan, sivusta kuuntelija, mutta pahvasti on hiilihydraatti. Siis paljon vai niin. Vähän? Paljon. Hiilihydraattipitoista. Paljon makaronia. Okei, okay, joo. No niin. Ei siis lihaa ja proteiini, vaan nimenomaan hiilarit. Okei. Okay. Siellä viittaillaan. Kerro. Joo, joo. Aina ihmettelut mehujen juontia, että siis silleen, niin kun, että meilläkin niin kun vangit ainakin sanoo, mun mielestä putserivangit, jotka vievät niin osastolle ruokaa, että sitä laittimehua, sitä tiivistettä ne saa ja sitten ne lantraa ja sitten niin kun sitä juodaan joka välissä, mä ajattelen hampaiden kannalta, kun mä oon hammashoitaja, on se ylipäätäänkin ylimääräistä energiaa, niin sitten että sitä juodaan tissutetaan, se kyllä näkyy siinä hampaissa, että se kiilteet häipyy sieltä ja ylipäätään tämä tämmöinen niin kuin ruokajuomana. Mä en niin kuin ymmärrä tuolla, kun itse menen henkilökunnan ruokalla, niin mitä se mehu tekee, että, niin. Että mä oon se, niin kuin se piimä, maito, vesilinjalla. Mä en tiedä, minkä ikäisiä teillä on, mutta siis nuoremmat sukupolvet, siellä nimenomaan on nämä limparit ja juomat ja jukut, joka on eri asia kuin sitten vanhemmilla sukupolvilla. Että se on hyvin tyypillistä nuoremmille ihmisille, että se jostain syystä kuuluu heidän kulttuuriinsa nykyään.
Vesi riittää. S-Männistö on sanonut joskus telkkarissa, niin ja mun mies sitten aina kun me juodaan limpsaa, niin se sanoo, että vesi riittää, oot sanonut telkkarissa. Siitä eturivistä. Joo. Mitä? Aha, se on sitten 15 sekuntia. Joo, kauhea riski. Mä voisin puhua tuota tunnin tai kaksi tästä asiasta. Mutta sellaiset yksi ja kaksi, mitkä mulla on kamala maksa-allergia. Se on äärimmäisen yleinen allergia tuota vankiloissa. Ja mulla maksa. Maksa, siis se on erittäin yleinen allergia. En ole kyllä ikinä kuullutkaan, paitsi vangeilta. Ja sitten mulla on tämä ja tuo allergia, mulla on tämä ja se. Ja sitten kun ruvetaan sanomaan, niin, että onko se tutkittu missään, tai mitä sulla on tullut oireita. Tai me voitaisiin vaikka nyt testata, se loppuu just siihen. Okei, onko se semmoista vähän vankilalla on niinku parantava allergiavaikutus. Onko se myös semmoista huomioon kipeä? Mä en tiedä, että halutaan, että... No meillähän on suomalaisia miehiä 15 vuodesta 86 on vanhi, jonka mä oon tavannut, ja sitten on naisvankit erikseen. Niin. Että se on... Sä haluat olla yksilö ja vähän erilainen. No sitten vielä pari. Sieltä päästä punainen puseroryhmä siitä edestä. Sanokaa jotain, mitä tuli mieleen. Annatte sitten seuraavalle, jos teidän jutut on jo mennyt. No, meidän talossa ainakin pistää silmään toi vaalean leivän osuus ruoasta, että sitä ja iltapalallekin, kun sitä otetaan puoli pakettia leipää, että se leipä on niinku ainoa ja nimenomaan se vaalean höttöleipä. Joo. Ja tuoreen niinku hedelmiä ja vihanneksia, niitä saa hyvin rajallisesti. Hyvä. Joo, oikein hyvä. Sitten vielä yksin. Mä vielä jatkan tuosta. Eli sitten monet vangit on tehnyt niitä päätöksiä, että ei käy edes näissä ruokailuissa, vaan kanttiinista hankitaan nuudelit ja systeemit, että se menee sitten sen kanttiinin ruokailuun. Ja siellä ei ole tuoretta. Niin, kiitos tästä, koska kun mä luin sitä äskeistä, silloin kun mä tein tätä esitystä, mä ajattelin, että suositusten mukaista ruokaa, että mihin mua tässä tarvitaan, että kun siellä ollaan ja syödään mitä saadaan, mutta siellä on siis mahdollisuus syödä kuitenkin, ostella muutakin herkkuja ja sen sellaista. Hyvä, nyt mennään eteenpäin. Kiitos tästä, mä kans opin jotain. Tällaisen löysin kans, kun googletin, tällaista ruokaa syödään vankilassa. Aidot kuvat paljastavat, niin te nyt arvaatte, että se tietysti tarkoittaa vähän sellaista negatiivista. Tosin tässä jutussa itsessään ei ollut, niin kuin se oli kirjoitettu musta suht kivasti, mutta sitten se näytti aiheuttaneen silloin tämmöisen someraivon tietysti taas, että näin hyvin syödään ja vanhukset, miten edes muistaa, syö paljon huonommin ja koululaiset syö paljon huonommin, mutta tässä se nyt näyttää musta ihan kivoilta, jos se on vähän tämän tapastakin. Tässä on meidän ravitsemussuositukset. Kuinka monelle tämä on tuttu? Käsi ylös. Kuka on tietää tämmöiset on olemassa? Aloitetaan siitä käsi ylös. Joo, kuka on nähnyt kannen? Kuka on joskus avannut? 3. Okei, mutta nämä on ne meidän ohjeistukset ravitsemuksesta, joka kuuluu myös sinne teidän maailmaan. Ajattelin, koska myös opin sieltä, tai muutenkin tietysti arvaa, että miehiä on enemmän, niin ehkä jotain siellä miesten juttuja, ja jätin vaikka sokerin pois, joka on ehkä enemmän sellainen naisten juttu. Puhutaan vähän rasvoista, hiilareista, kuidusta, protskusta. Ihan pikkusen suolasta ja ravintoaineiden saannista ja sitten ruokavalion kokonaisuudesta, joka sitten loppujen lopuksi ratkaisee kaiken. Ja sitten laihdutuksesta ja ehkä vähän tuosta vähähiilarisesta ja ruokavaliosta. Tämä on Finravintotutkimus, Finravintotutkimus seuraa suomalaisten ravitsemusta ja se tehdään täällä THL:ssä 5 vuoden välein. Tämä on nyt viimeisin 2012 tutkimus. Ensi vuonna tehdään uusi. Että sitten sanoisin, että siinä 2017-2018 vaihteessa tai keväällä tulee sitten uusi raportti.
tämä on meidän ravitsemustieteilijöiden semmoinen pääkirja, että tämän mä otan tosi usein kirjahyllystä esiin ja haen itse jotain tai sanon toimittajille jotain. Et jos te olette kiinnostuneita siitä, miten suomalaiset syö, niin se on nimenomaan tämä. Ja se löytyy helpoiten googlettamatta. Mä haen sen aina niin, vaikka se löytyy tietysti meidän sivujen kautta jotenkin. Mutta mä laitan siihen aina Finravinto 2012 raportti, niin sieltä se pimpahtaa. Ja tähän nyt perustan aika paljon näitä seuraavia kalvoja. Tässä on jotenkin tyhmä katsoa tuolta, mutta no. Tässä te näette, siis rasvahan on ollut suomalaisten ongelma. Ja toi ylin kuvaa nyt kokonaisrasvaa, toi musta. Ja tää alkaa nyt Finravinto-tutkimuksista vuonna 1982. Mutta jos mentäis vielä tonne taaksepäin, niin sehän olisi paljon yli 40%. Eli sieltä on tultu alas kivasti. Tämähän on menestystarina, tämä suomalaisten rasvan vähentäminen. Ja tätä me ollaan juostu maailmalla kertomassa ja ne ihmettelee, miten tämä tehtiin. Eli se laski sitten vähän tasaannusta, kunnes sitten näette 2007-2012 tämä viimeisimmät Finravinot, joista meillä on tulokset, karppauskeskustelut ja muut rasva. Jutut oli tuossa välissä, niin pimps. Me ollaan samalla tasolla kuin me oltiin 80-luvulla. Eli kaikki, mitä me vähän ollaan niin kuin tehty, niin on vähän niin kuin hukattu. Tämä on, että näin se oikeasti vaikuttaa tämmöiset jutut. Että voita on alkanut kulua ja oivariinia erityisesti. Nyt on sitten jännä, kun me tehdään Finterveys 2017, niin huhut kertoo, että leipää on alettu taas syödä vähän enemmän ja voita ja muuta ei kuulu ihan niin paljon. Että mä luulen, että se pahin karpausvaihe on out. Toivottavasti käyrät saadaan taas alaspäin. Tässä te näette nyt, kun äsken katsottiin tota kuvaa, tässä on nyt sitten Finriskistä kolesterolimuutokset. Ja niin kuin näette, että se on suurin piirtein samannäköinen kuin se äskeinen kuva, minkä mä näytin. Että se alkaa tuolta yli kutosesta. Tulee hienosti alaspäin. Tuossa on ollut vähän tuommoista tasannetta. Ja sitten tämä viimeiset 5 vuotta, niin tasasta tai sitten jopa hintsusti nousua. Et kyllä tavallaan se edellinen kalvo ja tämä kyllä tukee toisiaan. Katsotaanpa sitten vähän tarkemmin, että missä me mennään rasvojen suhteen. Te näette siis uudet päivitetyt suositukset. Mä oikeastaan voisin laittaa tämän kiertään, kun te ette ole kaikki nähnyt tätä. Nämä siis tehtiin 2014. Ne tehdään aina pohjoismaisista suosituksista, jotka tulee noin 7 vuoden välein. Ei ihan kopio, mutta paljon. Ja se on näin paksu kirja. Sieltä löytyy sitten ne selitykset. Kokonaisrasva, sehän nousi nyt 40, eli saa olla 25-40% energiasta. Se oli aikaisemmin tuo yläraja 35, että se on vähän laajentunut se määrä tutkimusten perusteella. Ja sitten jos me katsotaan nyt, missä miehet on, naisten tämä rivi on suht samanlainen. Kokonaisrasva on 36%, niin se nyt tavallaan menee tuonne väliin. Eli meillä alkaa rasvan määrä olla aika hyvässä kohdassa, mutta meillä on edelleenkin sitä, että se ei ole laadullisesti ihan niin hyvää kuin se saisi olla, että tyydyttyneet rasvat on meidän ongelma. Se pitäisi olla alle 10% energiasta ja se on noin 14 miehillä ja melkein naisillakin. Ja te näette, että nousua siis 1% tai 1,7% väestötasolla 1% nousu. Mä pidän sitä aina sellaisena, että se on jo aika iso nousu. Että se on semmoinen niin oikea nousu. Täällä sitten nämä pehmeämmät rasvat, yksittäistyydyttymättömät ja monityydyttymättömät. Me ollaan täällä suositusrajoissa, mutta vähän siellä niin kuin täällä. Eli tuolta voisi siirtyä tänne pikkusen. Sitten asiat olisi kunnossa. Kalarasvat on ok. Ja transrasvahapot nousee aina joka toinen vuosi, jostain ulkomailta tulee, että transrasvahapot on vaarallisia, ne onkin vaarallisia.
mutta Suomessa me saadaan niitä 0,4 energiaprosenttia siis keskimäärin. Eli täällä ei ole transrasvaongelmaa keskimäärin. Me saadaan, että Lääkärilehdessä on just ilmestynyt Valstan ja Fogelholmin Mikun juttu transrasvahapoista, ja siellä luki, että että meitä alempana transrasvoissa on jotain niin kuin maita Afrikasta. Että oikeasti sitä ei ole ongelma. Me tyydyttynyt rasva on ongelma. Yksittäisillä ihmisillä se voi olla ongelma, jos ne elää kekseillä tai ranskan perunoilla, grilliruualla, mutta sitten niiden ravinnossa on kaikki muutkin poskellaan. Ja tästä me saadaan sitten tyydytyntä rasvaa, sitä pahempaa rasvaa, sitä tulee maitotuotteista, liharuuista, levitteistä ja viljavalmisteista. Viljavalmisteet tarkoittaa tässä nyt niin kuin piirakoita ja suolaisia piirakoita. Eli nämä on nyt ruokina tässä. Ja sen takia esimerkiksi liha, jos me ajatellaan lihaa semmoisena raakana, mikä ostetaan kaupassa, ei se välttämättä pääse ihan näin korkealle. Mutta tässä puhutaan liharuuista, eli kaikesta siitä, minkälaiset kastikkeet siihen tehdään ja kermat lorotetaan. Eli tämä tarkoittaa niin kuin sillä tasolla. Tässä sitten, tämä on nyt Terveys 2011 tutkimuksesta katsottiin, ja tänne sattui myös ne rasvakeskustelut. Ja tämä oli niinku just siinä, kun se oli aika kuumana. Niin te näette, täällä on miehet vasemmalla ja naiset oikealla. Niin te näette, tämä vuosi vihreä on 2000 ja tämä on 2011. Ja täällä on nyt nuorin ikäryhmä, mikä tässä on katsottu. Niin te näette, kuinka huikea nousu esimerkiksi nuorilla miehillä. Että ne on siirtynyt käyttämään leivän päällä. Oivariini on se oikeastaan, mikä lisääntyy. Ei niinkään voi, vaan oivariini, joka on melkein kuin voita, mutta ihmiset kuvittelee, että se on jotain terveyttä edistävää. Että ne on lähes, siinä on vähän vähemmän rasvaa, mutta noin muuten melko sama tuote. Te näette, että sitten tuolla on jotakin, sitten se rupeaa eläkeikä, kun lähestyy, sitten ollaan ihan tasoissa, ja sitten se tavallaan rupeaa jo laskemaan täällä. Naisilla nämä on korkeammat niin kuin pitempään, ja sitten täällä 75 plus, niin ne ei ole lisännyt oivariinia eikä voita. Ja tämä kyllä kertoo luultavasti sitä, että nämä ihmiset, nämä nuoremmat täällä, ne on siellä somessa ja ne tavallaan on lukenut näitä juttuja, että vanhemmat ei välttämättä. Sitten taas vanhemmilla voi olla jotain kremppaa ja ne oikeasti uskoo siellä lääkäriin, että mä en saa. Ja nämä on kyllästetty, mä oon ehkä se nuori sukupolvi, joka on kyllästetty niin kuin kolesterolilla, että se on paha asia. Nyt tulee uudet sukupolvet, jotka ei ole käynyt tavallaan sitä läpi, jolloin ne tavallaan ei ajattele siitä ehkä samalla lailla kuin me. Musta tämä oli aika jännä silloin, kun me tämä tehtiin. No se rasvoista. Sitten vähän hiilihydraatteja. No koska niitä, täällä on niinku pikkusen nafti toi hiilarit. Noin keskimäärin taas täytyy, nämä on niinku keskiarvo. Ainahan on ihmisiä, jotka syö vähän ja paljon, mutta noin suurin piirtein Suomessa melkein saavutetaan tuo suositus, mutta se on laskenut tässä vuosien varrella. Kuitusuositus on 25-35 grammaa, niin te näette, että miehillä ja naisilla se on tuommoinen pikkuinen reipas 20 grammaa. Tämä pää on enemmän naisille ja tämä pää on enemmän miehille, että voisi sanoa, että miesten kuidun saannissa on enemmän häikkää. Sokeri menee suht suosituksiin, mutta sinne hyvin ylärajalle. Mä sanoin, että se rasvatarina on ollut sellainen menestystarina Suomessa. Myös kasvikset, hedelmät on Suomessa ollut menestystarina. Jos katsotaan tätä kuvaa, tämä alkaa 50-luvulla. Mä yritin löytää vähän tuoreemman, mutta se ei ollut helppo saada kalvoksi. Niin tämä nyt loppuu tuohon vuosisadan vaihteeseen, mutta se mesit tulee tästä ilmi. Eli täällä 50-luvulla kasvikset on vihreitä, saatiin sellainen nafti 20 kiloa per nuppi. 80-luvulla tapahtui iso hyppäys
Ja nyt saadaan noin 3 kertaa enemmän kuin silloin. Ja sitten taas noi hedelmät ja marjat on toi punainen, nekin lähtee sieltä 20 paikkeilta ja päätyy tuonne 90, eli se on 4,5-kertaistunut. Eli me oikeasti, me suomalaiset ollaan vuosikymmenten tässä mennessä hienosti petrattu kasvisten ja hedelmien syönnissä, mutta se ei riitä vielä. Sehän on se 500 grammaa, mitä pitäisi syödä päivässä. Se on aika paljon, kun rupeatte oikein mittailemaan joskus, niin se tarkoittaa sitä, että joka aterialla pitää syödä jotakin. Tässä on se, kun mä sanoin, että se ei vielä riitä. Tässä on AVTK-tutkimus, joka tehdään myös tässä talossa. Hedelmien ja marjojen päivittäinen kulutus. Tämä on nyt niin kuin kysytty ihmisiltä. Ja tämä kysymys on vielä sellainen, että tuo päivittäinen tarkoittaa 6-7 kertaa viikossa. Eli yksi päivä saa olla pois. Ja sitten jos sä syöt yhden hedelmän tai hedelmän päivässä, niin sä voit vastata kyllä. Eli tämä on nyt tämän kysymyksen lähtökohta. Te näette, tuolla on nyt naiset ja miehet. Vanhin ikäryhmä 55-64 naiset, niin heistä ilmoitti, että puolet tekee näin. Ja nämä on suomalaisten terveysfriikit, nämä 50 plus naiset. Että ne on ne, jotka ylipäänsä elintavat on parhaat. Siitä te näette, että tästä mennään nuorempiin naisiin, se vähän laskee. Sitten on tämä nuori naisryhmä, noin 25% sanoo tekevänsä näin. Ja melkein siitä, mihin naiset loppuu, niin miehet alkaa. Toi musta. Että sielläkin vanhimmat miehet syö eniten, mutta vaan kolmannes vastasi. Mutta kattokaa sitten tätä. Tämä joka kerta. Tämä. Nuoret miehet alle 10% tekee näin, että voi vastata kyllään tähän. Ja se on varmaan se, kun äiti ei kuori enää appelsiineja eteen, kun katsotaan telkkaria tavallaan pakottaa syömään. Että, tai sitten se ei kuulu siihen kulttuuriin, mutta siis oikeasti on meillä tässäkin hedelmä- ja kasvisasiassa vielä tekemistä. Ja sitten tullaan siihen leipään, kun täällä puhuttiin jo siitä valkoisesta leivästä. Siis ruisleipä on, mä aina sanon, että ruisleipä on meidän multitapsi, tämmöinen niin kuin ravinnon multitapsi. Että on todella hullua, jos vaan vähänkin pystyy syömään, ettei tule hirveät mahavaivat. On hullutta jättää Suomessa ruisleipä pois ruokavaliosta, koska se on melkein parasta, mitä meillä on, semmoista omaa. Ja kuitusuositusta on tosi vaikea toteuttaa ilman niin kuin ruisleipää tai sitten näitä uusia tuotteita, jotka on vähän vaaleampia, mutta niissä on paljon kuitua. Että se ei oikeastaan onnistu kasviksilla ja vihanneksilla, että sun täytyy syödä niin paljon niitä sitten ämpärillinen, että sä saat ne 25-35 grammaa. Että tämä auttaa siinä. Palataan siihen vähän sitten, kun puhutaan sitä karppauksesta. Tämä on sitten musta ihan kivaa. Ehkä vähän niitä teidänkin asiakkaita. Sitten puhutaan proteiinista ja punaisesta lihasta. Tässä menee suositusraja 10-20. Ja noi täppylät tuolla on keskimääräinen annos eri ikäisillä miehillä ja naisilla. Ja sitten siinä on tuo luottamusväli, noi viikset. Niistä ei tarvitse nyt välittää. Mutta näette, että kaikki on tuolla yli puolen välin ja selkeästi suositusten sisällä. Ja näin on tilanne ollut mun mielestä iät ja ajat, että Suomessa proteiinisaanti on hyvällä tasolla. Liha ja lihavalmisteista, te olette ehkä kuullut tänne, että noin 500 grammaa viikossa saisi syödä lihaa. Että tämä on ehkä semmoinen aika uusi juttu. Ja se tarkoittaa, tämä on niin kuin kypsää lihaa, niin se tarkoittaa raakana 700-750 lihaa, eli se mitä kaupasta ostetaan. Ja lihan kulutus Suomessa miehillä on noin, Finravinon mukaan noin 1000 grammaa viikossa, naisilla 550. Näitä lukuja verrataan tohon, eli liha on enemmän miesten ongelma kuin naisten. Et naiset on aika hyvässä jamassa.
Tämähän on siitä kiva suositus, kun tämä kuitenkin sallii aika paljon sitä lihaa, ettei hän tässä kielletä lihan käyttöä. Mutta sitten muistutetaan, että voisi välillä suosia kanaa tai kalaa tai jopa joskus syödä kasvisruuankin. Mutta pari kertaa viikossa voi ihan hyvin syödä. Yksi annos lihaa on semmoinen 120-150 grammaa. No mihin tämä suositus perustuu? Se perustuu oikeastaan, no tietysti näihin rasvajuttuihin ja muihin, mutta se, että mistä se 500 on tullut ja miksi tämä on nyt noussut, niin se tulee tuolta paksusuolen syöpäpuolelta. Eli liha on selkeä riskitekijä ja prosessoitu liha, makkarat ja kinkut sun muut, on selkeä riskitekijä paksusuolen syövälle. Te näette tässä, menee riski. Täällä menee riskit. Riski ykkönen on tässä ja täällä menee grammaa per päivä punaista ja prosessoitua lihaa. Ja viiva lähtee, toi vihreä viiva on tässä nyt se tärkeä, se on riski, korjattu riski. Ja te näette, että se menee ylöspäin. Ja sitten, eli se tarkoittaa, kun on yli yksi, että se on riskitekijä. Mutta sitten meidän pitää tarkistaa vielä nämä luottamusvälit, jotka on nämä pienimmät pipanat täällä ja tuolla. Ja tässä näyttää, että luottamusvälitkin on joka kohdassa yli ykkösen, niin me uskalletaan sanoa, että oikeasti liha ja prosessoitu liha on paksusuolen syövän riskitekijä. Se on niitä ainoita ravitsemukseen liittyviä, no mä sanoin vähän väärin, mutta se on sellainen, missä on niin kuin, löydetty paljon dataa, että me oikeasti uskotaan tähän. Eli täällä jos syö 200 grammaa näitä päivässä, niin riski sairastua on vähän yli kaksinkertainen. Tämä toinen kuva on sitten kalasta. Nyt se riski ykkönen on tuolla ylhäällä ja nämä lukemat tarkoittaa suojatekijää. Menee alaspäin on suojatekijä, katsotaan pilkkuviivoja kaikki alle ykkösen. Voidaan todeta, että kala näyttäisi kivasti suojaavan paksusuolen syövältä. Mutta että toi suositus tulee lähinnä tuolta syöpäpuolelta, se 500. No sitten ihan nopsasti näytän, kato täällä ei ole kelloa. Tässä on suolakuva, ihan nopsasti sen verran, että se on myös laskenut hienosti Suomessa, mutta nyt kahden viimeisen vuoden aikana tasaantunut tai hintsusti jopa noussut. Me saadaan suolaa noin 2 kertaa enemmän kuin suositukset sanoo, että suola on oikeasti sellainen suomalaisten ongelma. Ja miksi se on vähän vaikea meille myös on se, että suolasta saadaan melkein 80% ostetuista elintarvikkeista. Me kaikkihan syödään aika paljon kodin ulkopuolella ja kaupasta ostetaan valmista ruokaa, niin se suola oikeastaan tulee sieltä. Että se ripottelu kotona on aika pieni osa tätä kuvaa. Tässä on sitten kivennäisainekuva. Te näette, tässä on suositusraja 100%. Täällä on sitten vitamiineja ja erilaisia kivennäisaineita. Tämä nyt näyttää olevankin naisten kuva. Ei hirveästi ongelmia. Meillä ei ole Suomessa niin kuin vitamiini- tai kivennäisongelmaa oikeastaan. Folaatin te näette tuolla. Se tulee niistä vihreistä kasviksista ja täysjyväviljasta, että kun niitä vähän vielä petrataan, niin toikin täyttyy. Te näette, D-vitamiini on tuolla kakkosena. Nämä toimet, mitä on tehty ravitsemuspolitiikassa, lisätty D-tä, maitoa ja margariinia ja muuta, niin se on kyllä tepsinyt, että meillä ei ole enää D-vitamiiniongelmaa tässä maassa, että se on vanha juttu. Mutta se osittain, se ei ole pelkästään nämä poliittiset toimet, vaan myös se, että lääkefirmat ja ihmiset ovat kohdanneet toisensa, että D-vitamiinipillereitä syödään ihan hirveän paljon. Ja yleensähän nämä ravitsemukseen liittyvät ravintolisät, nehän on sellaisia, että ihan väärät ihmiset käyttää. Mehän ei, että ruoasta voi saada ihan tarpeeksi, että suosituksissahan ei sanota, että sun pitäisi joku multitapsi ottaa, mutta ne, jotka sitten ottaa varmuuden vuoksi, ne on niitä, joilla asiat on jo muutenkin hyvin, koulutettuja naisia. Ja ne, joille ehkä voisi olla jotain hyötyä, niin niitä ei hirveästi kiinnosta. Tämä kuva on ihan vaan sen takia, että mä muistutan niistä annos
lautasmallikuvista, että näähän kertoo sen, että miten se kannattaisi se ruoka sille lautaselle lykätä, että se noudattaisi suosituksia. Plus sitten meillä on ravitsemusneuvottelukunta tekee siis ravitsemus, se ei ole THL niin kuin jotkut aina kuvittelee, vaan ravitsemusneuvottelukunta tekee, jossa on eri tahoilta myös THL:stä ihmisiä, tekee suositukset. Ja heidän sivuillaan löytyy siis ne suositukset, jotka on kiertämässä. Ja myös siellä on niin kuin erilaisista annoksista, että jos syö vaikka soppaa, niin miten se sitten kostetaan, kun sehän on erilainen kuin tämmöinen ruoka. Mutta myös itse asiassa, miksi mä erityisesti tämän näytän, niin semmoinen nyrkkisääntö on, että mitä värikkäämpää ruokaa me syödään, sen terveellisempää se on. Että siinä se melkein onkin. Että jos kiinnittää siihen huomiota, niin että se on niin kuin yksi tämmöinen nyrkkisääntö. No niin, siinä oli noista yksittäisistä. Nyt mä haluaisin puhua vähän ravitsemuksen kokonaisuudesta. Niin kuin me kaikki tiedetään, että oikeastihan yksittäisillä ruuilla tai yksittäisillä ravintoaineilla ei ole niin suurta merkitystä, vaan se kokonaisuus ratkaisee. Ja mä joskus aina mietinkin, että olisi kiva tutkia, että jos jollakulla on kaikki hyvin ja sitten se kuitenkin tykkää vaikka suklaasta niin paljon, että siellä on tyydyttynyttä rasvaa liikaa, niin onko se oikeasti terveydelle haitallinen, jos siellä suurin osa on niin kuin aika mallillaan? Vai pitääkö meidän täyttää nämä kaikki, että voidaan hyvin? Kaikki on varmaan kuullut tuosta Välimeren ruokavaliosta käsi ylös. Onko tuttu noin nimenä? Joo. Ne on saanut hyvin tuolla Etelä-Euroopassa EU-rahoja ja muuta, ne on saanut tämän todella hyvin läpi. Eihän Kreikassakaan ja siellä enää kukaan oikeastaan syö. Toi on se niiden perinteinen ruokavalio. Että siellä on paljon ihmisiä, jotka ei syö tuolla tyylillä. Mutta että siitä on saatu myös tutkimustuloksia, että ne, jotka noudattaa Välimeren ruokavaliota, niin ne voi paremmin ja niillä on vähemmän tiettyjä sairauksia. No, Suomessa sitten Diabetesliitto, Sydänliitto ja Itä-Suomen yliopisto tavallaan teki semmoisen vastavedon muutama vuosi sitten, joka on Itämeren ruokavalio. Oletteko siitä kuullut? Kuka on kuullut? Muutama on kuullut. No, vähän enemmänkin. Tämän tavoitteena oli te niin kuin tutkia, että voidaanko me suomalaisista ruuista, niistä mihin me on totuttu ja mitä täällä kasvaa, niin tehdä semmoinen terveellinen ruokavalio, joka tavallaan olisi yhtä hyvä kuin toi. Koska sitten on se ajatus, että ekologisesti ja muuten, että miksi koko maailma pitää ruveta syömään niin kuin etelä-eurooppalaisittain, kun me ehkä voidaan ihan niillä meidän omillakin ruuilla syödä terveellisesti. No, me tehtiin tästä sitten tästä kolmiosta sellainen tieteeseen sopiva muuttuja, jota voitiin käyttää analyyseissä. Tässä on Nooran työ. Noora on mun ryhmästä, väitteli 2014 jouluna. Ja Noora nimenomaan koko kirja perustui tähän Itämereen, että se tutkii erilaisia asioita. Ja tähän mä oon nyt poiminut, että kun ne ihmiset, suomalaiset ihmiset, jotka noudatti tätä Baltiksiin, no, siis tätä Itämeren ruokavaliota tai pohjoismaista ruokavaliota, niin niillä oli vähemmän ompulihavuutta kuin muilla. Eli kyllä se niin kuin oikeasti vaikuttaa. Tekin varmaan olette kuullut, kun internetissä tai jossain aina, että suositukset on ihan huonoja, kun me ollaan vaikka niin lihavia Suomessa, että suositukset on huonoja. Mutta sitten kun oikeasti katsotaan, että joku vähän noudattaa, niin kyllä sieltä löytyy yhtä ja toista, että tavallaan terveyteen liittyvät asiat voi olla parempia. Ja sitten oikeasti harmittaa se, kun mä kuulen tai joku kirjoittaa jonnekin, että suositukset on ihan pehvasta, koska sitä ja tätä suomalaiset on aina vaan lihoa. Me tehtiin sitten tällainen 9 ravitsemussuosituksen saavuttamisesta juttu. Tämä on tutkimuksesta tiiviisti. Meillä on tämmöinen sarja, mä mainostan sitä. THL:ssä on siis tutkimuksesta tiiviisti sarja. Se on ollut muutama vuoden pyörinyt. Niin siellä on suomenkielisiä tämmöisiä 2-4 sivun juttuja erilaisista aiheista. Että siellä voisi joskus käydä
kurkkaamassa, onko jotakin, siis muutakin kuin ravitsemusjuttua. No niin, tässä te näette ne 9 suositusta tavallaan, ja kuinka moni täytti tämän suosituksen? Tämä on Finravito-tutkimus. Niin te näette, että se tyydyttynyt rasva on edelleen Suomessa. Täällä menee se, että saavutti suosituksen. Tyydyttynyt rasva on suomalaisille kompastuskivi aina vaan. Suola, erityisesti miehet, mutta ei naisetkaan ole kovin hävejä. Sitten se kasvikset ja marjat, se on se 500, se on aika paljon. Että kyllä monet syö tietysti niin kuin aika paljon, mutta jos tässä on nyt se, ihan sen nykyiset suositukset. Ja kasviöljyä täällä voisi lisätä sen voin ja oivariinin tilalle. Se, että miten, nämä on niin kuin laskettu ehkä vähän liian tiukasti, että nämä on just se suositus, että jos sä nyt jäät vähän alle, niin et nämä on nyt tosi tiukat tässä kuvassa. Mutta siis siitä, mistä voisi olla huolissaan, oli, että joka kolmas nainen, eli 30%, mutta vain 15% miehistä saavutti vähintään 5 ravitsemussuosituksen tavoitetta. Että on siellä aika paljon vielä meillä tekemistä. Ja tämä on se, että tehdään ensin tämä kuntoon ja sitten arvostelemme, että muokataanko suosituksia lisää. Eli me ei syödä niin hyvin kuin me kuvitellaan syövämme. Sitten pikkusen, ehdinkö mä vielä lihavuudesta, joo. No sitten tietysti tämä on se hyvin iso asia, energian saannin ja kulutuksen tasapaino. Että jos me saadaan enemmän energiaa kuin me kulutetaan, niin sitten tietysti me lihotaan. Ja viime syksynä WHO nosti lihavuuden yhdeksi tärkeimmäksi vuosisadan terveyshaasteita. Olikohan se joku onnettomuudet ja sitten mä en sitä kolmatta muista. Mutta joka tapauksessa tämä on siis haaste koko maailmalle. Niissäkin maissa, joissa on perinteisesti oltu laihoja, niin ei olla enää tai on kovaa vauhtia nousussa. Kiinassahan on ihan hirveä ongelma. Tämä yksilapsisuus, kun niitä lellitään, niin siellähän on niinku tämmöinen kasvava lihavuuspommi tulossa. Katsotaan vähän, miten, kerrataan vähän, miten Suomessa tämä lihavuus on mennyt. Tässä on nyt painoindeksi tutkimusalueittain, FinRiskin tutkimusalueittain. Ei tarvitse välittää sitä alueesta, mutta nämä viivat nyt tässä noin suurin piirtein. Tämä alkaa vuodesta, tämä on FinRiskin tutkimus ja FinRiskit alkoi vuonna 1972. Meillä on maailman, Euroopan pisin terveysseuranta, tämmöinen säännöllisesti toteutettu terveysseuranta, josta mä olen ylpeitä. Amerikassa on Heinz, joka vastaa FinRiskiä. Se on maailman pisin, mutta me ollaan tokana ja Euroopassa parhaita. Et näitä on aina kiva näyttää, kun nämä on niin pitkiä nämä trendit. Unkarilaiset aloitti aikaisemmin kuin me, mutta niille ei ollut säännöllistä sen jälkeen. Tuossa te näette nyt miesten käyrää 70-luvulta. Näette, että tasasta kasvua tuonne vuoteen 2012 syherrystä ei näe, että se ei jatku sen jälkeen. Mutta mä kerron teille, että tilastollisesti tämä 2002-2012 niin kuin tasaantuu. Me ollaan ensimmäisten maiden joukossa, jossa lihavuus on raportoitu. Kaikkihan ei raportoi välttämättä tai on niin hyviä systeemejä, että ne pystyisi osoittamaan tällaista. Mutta me kuulutaan ekojen maiden joukkoon, että lihavuuskäyrä on tasaantunut. Mutta siis ihan liian korkealle tasolle. Että on siinä tekemistä, mutta sekin on jo yksi saavutus. Nyt pitäisi saada käyrät vielä alle. Mikään maa ei ole vielä niin kuin kertonut, että ne olisi saanut käyrät laskuun. Tässä on naisten osasto. Te näette, että 72 jälkeen se laski tänne 80-luvun puoliväliin loppupuolelle. Eli suomalaiset naiset on ollut laihimpia tuolla 80-luvulla. Sitten se alkoi taas nousta, että se on tuommoinen uumallinen, myös tänne 2002, jonka jälkeen se on tilastollisesti tasaantunut. Mutta jos te katsotte, niin mehän ollaan yhtä paksuja nyt, kun me ollaan oltu joskus täällä 70-luvulla.
ja kaikki laihdutuskuurit tuossa on mennyt ihan hukkaan. Pääkaupunkiseutu on toi oranssinen, se yleensä erottuu niin kuin hyvästi, että täällä on nuorempia ihmisiä ja koulutetumpia, niin täällä on jonkun verran matalampi toi BMI. Tässä vähän tarkempia lukuja. Jos katsotaan miesten lukuja, niin siellä toi 64,5, toinen luku tuolla, tarkoittaa kuinka paljon meillä on ylipainoisia miehiä. Eli kun mä sanoin, että se on tasaantunut, niin tosi korkealle tasolle tasaantunut. Miehistä 2/3 on vähintään ylipainoisia. Naisista semmoinen vajaa puolet. Jossain vaiheessahan naiset oli lihavampia, mutta miehet on nyt tässä lähivuosikymmeninä kiilannut naisten edelle. Ja sitten jos katsotaan, että kuinka paljon näistä on niin kuin lihavia, se BMI on yli vähintään 30, niin se on noin joka viides mies tai nainen. Se on toi 20% tuolla. Sitten vyötäröstä sitä hankalampaa lihavuutta, eli kun ne läskit kertyy vyötärölle, sitä on noin 1/3 sekä miehistä että naisista. Sitten ihan muutama sana, että miksi? Tämä ei kata nyt mitenkään kaikkea. Tämä kuva, te ette näe tästä mitään, mutta musta tämä on kiva. Tämä on tehty Englannissa poliitikot ja tutkijat ja ne teki tällaisen kaikki asiat, mitkä liittyy niin kuin lihavuuteen. Ja te näette, että aika paljon liittyy, että siellä on tämmöisiä terveyspalveluasioita. Tuolla on niin kuin se sapuska, josta mä nyt puhun. Sitten vaikka sikiöaika, koulutusmedia, teknologia, miten meidän ympäristö on muuttunut. Ja sitten nehän vaikuttaa kaikki vähän kaikkeen. Ja kun tätä kuvaa katsoo, niin oikeasti me ihmisethän pullukat on sitten tuolla jossain. Ja jokaisella on oma tarina, miksi liho tai on lihonnut. Ja tämä on se, mitä meidän täytyisi enemmän ottaa ehkä huomioon. Meillä on suositukset ja tehdään niin kuin kaikille vähän samalla sapulunalla, kun oikeasti pitäisi vähän selvittää, että miksi se ihminen on lihonnut ja tarvitsisi laihduttaa. Ja myös toisaalta se, että jos siellä luultavasti on asioita, jotka pitäisi pistää ensin kuntoon, ennen kuin kannattaa mennä siihen laihduttamiseen. Jos jollain on vaikka unihäiriöitä, niin turhaan sitä ruveta laihduttaa, eihän se jaksa. Että hoidetaan ensin ne unihommat. Tai joku tekee liikaa töitä ja istuu koko ajan, niin ehkä siihen pitäisi puuttua ensin. Nimimerkki kokemusta on, ennen kuin sitten, että saadaan niin kuin ihminen niistä huonoista asioista ensin kuntoon ja sitten se ehkä jaksaa ruveta miettimään, miksi laihdutetaan, jos laihdutetaan. Energia, mulla on ihan yksi kalvo energiasta ja yksi kalvo sit liikunnasta. Te näette, tässä on taas Finravitoo, miehet on vihreä ja naiset on toi energiansaanti Finravitotutkimuksessa. Ja te näette, että se on enemmänkin laskenut kuin noussut. Ja jos ajatellaan sitä käyrää, niin se lihavuuskäyrähän nousi nimenomaan tällä välillä ja tuolla se laskee. No niin, mikä mättää? Ei ihan hirveän hyvin tiedetä. Aliraportointi on lisääntynyt. Ravitsemustutkimuksessa aliraportointi on tosi iso ongelma, joka meidän pitää yrittää hallita analyyseissä. Mä väittäisin, että tässä ei ole nyt otettu aliraportoijia huomioon, mutta jos otettaisiin, niin ne luultavasti suoristuisi nuo käyrät. Mutta ei ne käänny niin paljon, että ne niinku rupeisi meneen ylöspäin. Eli energian saati. Sitten terveystietoisuus on lisääntynyt. Se on myös ongelma. Ihmiset ne vähän unohtaa kertoa, mitä ne on syönyt, näitä pullia ja karkkeja ja suklaita. Mutta sanoisin, että ihan hirveä syy ei ole toi energiansaanti tähän meidän trendeihin. Sitten, no entäs se liikuntapuoli työikäisistä. UKK:llahan on ne liikuntasuositukset ja myös noissa uusissa on niin kuin liikuntasuositukset, että ne on nyt vähän niin kuin yhdessä. Niin työikäisistä suomalaisista noin puolet tekee semmoista sopivaa kestävyysurheilua
vaikka mä en tiedä, että onko se ihan suositusten mukaista, koska sitten taas toisaalta kuulee, että suomalaiset esimerkiksi kävelee paljon, mutta ei ne hirveän lujaa kävele. Ne vetää että tikkuja perässään ja iskee tarinaa naapurirouvan kanssa, kun pitäisi olla pikkusen niin kuin enemmän sitä. Mutta ne varmasti kirjoittaa, että ne tekee tätä. Tämä on liian pieni prosentti. Liikuntaihmiset on mua opettanut, että toi 10%, siellä on myös tätä lihaskuntojuttua siellä suosituksissa, niin sanotaan, että vaan 10%. Mutta liikuntaihmiset sanoo, että ihmiset laittaa esimerkiksi hiihdon tänne, niin ne ei tajua, että siinä tehdään lihaskuntoakin. Eli toi on ehkä semmoinen, mihin ihmiset ei osaa vastata kauhean hyvin. Mutta ehkä tämä on nyt se. Joka viides ei liiku ollenkaan, ne on noita Wagnereita, sohvaperunoita. Ja terveysteko on se, että saadaan sohvaperunat liikenteeseen. Se, että Viivi käy neljännen kerran jossakin bodypumpissa tällä viikolla, se tekee tällaisen terveysteon. Jos saadaan Wagner edes vetää niitä tikkuja sinne pusikkoon, niin se on tällainen terveysteko. Että tämä pää on se ongelma, ei toi pää. Ne liikkuu tarpeeksi ihan omasta tahdosta. Tästä kuvasta mä tykkään, kun mä en ymmärrä, mitä tässä tapahtuu. Mutta tämä kuvastaa ehkä tätä meidän nykyelämää, että meidän on oikeasti lähdettävä liikkeelle, jos me halutaan liikkua. Et me ei niin kun, ennen vanhaan se liike tuli vaan siinä muiden asioiden joukossa, mutta nyt me mennään jonnekin suorittamaan sitä liikuntaa. No sitten vielä muutama sana laihduttamisesta, että kun on sitten paljon pulskia ihmisiä, niin tietysti sitten laihdutusmarkkinat ja muut on pinnalla. Me kysyttiin, yritättekö laihduttaa tällä hetkellä Finriskissä, niin miehistä vastasi, että kolmannes ja naisista 40%. 30% sanoo, että ruokavalion avulla. Eli aika paljon se, että laihduttaako ne ihan oikeasti, vai onko se semmoinen, että mä aloitin tänä aamuna, kun mä vastaan tähän kysymykseen, vai onko se semmoinen, että mun pitäisi laihduttaa, mehän ei koskaan ihan tiedetä, onko nämä haaveita vai tosia. No nyt sitten mennään tähän vähän hiilariseen ja vähän rasvaseen diettiin. Atkinsin diettihan on se semmoinen ehkä se kaikkein tavallisin vähän hiilarinen ja se, mistä ehkä kaikki vähän lähti liikenteeseen. Tämä on Atkinsin noilta nettisivuilta ja niiden ruokapyramidi. Silloin kun tämä tuli, niin ehkä ravitsemustieteilijätkin vähän väärin sanoi, että tämä on ihan huono juttu. Tässähän on paljon hyvää näissä vähän hiilarisissa. Niissä on paljon hyvää, mutta niissä on myös huonoja asioita. Eli hyvää on se, että nämä perustuu, ne ihmiset syö oikeasti vihanneksia ja hedelmiä paljon. Sitten juo vettä eikä alkoholia niin paljon, se kuuluu siihen. Mutta sitten mä sanoisin, että tämä osasto on vähän liian täällä alhaalla. Lihat, että niissähän painotetaan niin sitten niitä proteiinipitoisia. Sen takia ne pitää kyllä syyden paremmin kuin mikään muu. Ja sen takia ne tepsii. Sitten te näette, että leivät on tuolla ylhäällä. Nyt tulee sitten se kohta, että kun otetaan suoraan, tämä on tehty amerikkalaisten yhteiskuntaa ja amerikkalaisten ruokavaliota ajatellen, jotka syö valkoista leipää, peikeliä. Siis paahtoleipä on se, mitä ne syö eniten, te jotka olette käynyt siellä. Sitten on peikeleitä ja sitten on semmoisia englantilaisia muffinsseja ja siinä sitten melkein on. Eli valkoinen leipä. Sen takia se on laitettu tuonne ylös, koska ei mekään suositella, että paljon valkoista leipää ja sokeria, että ne on tuolla. Jos herra Atkins olisi ollut Suomessa, se olisi ollut hullu, jos se olisi jättänyt sen meidän ruisleivän tuolta pois. Eli tässä kohtaa pitää aina muistaa, kun tulee joku juttu, niin sitten vähän, että mistä se tulee ja sopiiko se ihan suoraan meidän yhteiskuntaan vai pitääkö sitä vähän niin kuin petrata. Et siinä leipäkohdassa mennään pieleen, jos jätetään ne tummat leivät pois. Sitten taas, mikä on tullut suomalaisesta kulttuurista, te näette tuon öljypullon tuolla. Ei amerikkalaiset käytä voitaa eikä kermaa, niiden ruokavalio on erilainen siinä määrin kuin mitä suomalaiset on. Niin jostain syystä täällä Pohjoismaissa tähän vähän hiilariseen
niin kuin kuuluu, että saa syödä voita ja kermaa ja tosi rasvaisia juustoja niin paljon kuin jaksaa. Ja se on joku sellainen, että heti kun suomalainen saa luvan vähän syödä voita, niin sehän syö, niin kuin on nähty. Niin, sanois muuta. Vähän paksumpi kerros. Mutta siis se, että tämä viesti on nyt se, että tässä on paljon hyvää. Ei tämä ole niinku semmoinen ihan huono, mutta siinä on muutamia asioita, mitkä sitten olisi pitänyt tsempata ja jumpata ennen kuin tämä tulee tavallaan Suomessa markkinoille. Tässä sitten näkyy, tässä on nyt yksi kuva sellaisesta, että jos on tämmöinen vähän hiilihydraattinen ruokavalio ja sitten on tuommoinen vähän rasvaisempi dietti, eli semmoinen vähän niin kuin suositusten mukaisempi dietti. Niin tosiasia on se, tässä on nyt aika pieni väli, mutta oikeasti vähän hiilari ruokavaliolla laittuu nopeammin kuin tuolla toisella. Ja se johtuu pääosin siitä, että siinä syödään niin paljon lihaa, se täyttää, me ei jakseta. Eli mä väitän, että se on enemmän niin kuin kaloreista kiinni, eli kun sä syöt lihaa paljon, niin sitten sä syöt vähemmän muuta, koska sä oot jo täys, jolloin sä syöt kaloreita vähemmän, jolloin sä laihdut vähän enemmän. Kun on menty vuosi, tässä kohtaa kaikki laihduttajat lähes ei jaksa enää. Että puoli vuotta on se, kun jaksetaan, ja sen jälkeen se sitten loppu siihen. Pikkuhiljaa vuoden kohdalla, tämmösiähän on ihan... On hirveän paljon esitetty tämmöisiä tutkimuksia, jotka loppuu tähän, ja sitten todettu, että ne vähän hiilariset on paljon parempia kuin muut. Ne on tuohon 6 kuukauteen, mutta kun mennään eteenpäin, 2 vuotta on sellainen, mitä voi pitää onnistumisen. Täällä ei edes kannata puhua mitään, että on laihduttanut ja onnistunut, vaan sitten kun oikeasti ollaan tuolla 2 vuotta ja jotain se on sitten semmoinen onnistumisen piste, niin siellä näyttäisi olevan, että aika sama. Ja se on muutenkin aika sama. Laihdutettiin me millä hyvänsä, niin se menee vähän niin kuin näin. Että vaikka se olisi suklaadietti, niin se kyllä laihduttaa, jos ei suklaata syö ihan hirveätä määrää. Ja sitten täällä ollaan vähän laihempia, mutta jo selvästi menossa. Laihduttaminenhan on tosi vaikeaa. Sen takia lihominen pitäisi ehkäistä. Noin vajaa 10% onnistuu oikeasti. Ja sen takia siihen ei pidä lähteä, jos on muutenkin väsynyt tai jotain. Että se pitää tehdä silloin, kun on freessissä kunnossa. Ja sitten pitää muistaa, että ihmiset laihduttaa lihoa noin, aikuiset noin 400 grammaa vuodessa. Eli meillä on semmoinen, että me niinku automatic vähän lihotaan. Niin jos saa sen edes pysäytettyä. Et pitää muistaa myös, että jos saa sen pysäytettyä, se on aika kiva homma, jos... Saa sen 5-10% laihdutettua, niin sekin on, se on terveysteko jo. Että nämä telkkariohjelmat, missä pitää aina laittaa 50 ja 30 kiloa 3 kuukaudessa, ne vähän hämää tätä. Että terveysteko ja semmoinen, mistä voi olla ylpeä itsensä kanssa, voi olla paljon pienempää. Hyvä, tämä oli nyt tässä tämä eka. Menikö paljon yli? No ei ihan hirveästi. Nyt meillä on tauko.